Seuraavana käydään läpi erotusaita-alueet. On aluetieto. Erotusaita-alueen merkinnällä osoitetaan kiinteiden erotusaitarakennelmien kattama alue ja niiden välitön lähiympäristö maastossa. Erotusaita-alue jakaantuu pääaidan sekä siihen liittyvien pienempien aitausten ja syöttöaidan kattamaan alueeseen sekä syöttöaitaan tulevien kiinteiden siula-aitojen alueeseen. Kumpikin merkintä ulottuu enimmillään 100 metriä kyseisten aitarakennelmien ulkopuolelle. Valitaan täältä tämä kettukurun erotusaita. Eli tässä on tämä kettukurun aita-alue, niin lähdetään merkitsemään tätä aluetta. Mutta sitä ennen on hyvä huomioida, täällä vasemmassa alareunassa on mittakaava, eli tällainen väli on 100 metriä. Lähdetään piirtämään noin 100 metrin etäisyydelle tätä aita-aluetta. Ja sitten kun aita-alue on valmis, kaksoisklikataan. Ja täytetään vaadittavat tiedot. Ja lopuksi tallennetaan. Nyt meillä on erotusaita-alue merkittynä.